olemme nyt Valkeakoskella Pirkko ja Ookke vuosisadan rakkaustarina ensi illassa. Tämä upea kukkakimppu, joka sinulla on kädessä, me nähtiin juuri tuolla näyttämöllä näytelmän Pirkko Mannolan kädessä. Voitko kertoa, kuinka se on sinulla? Siinä kun Pirkko ja Ookke meni naimisiin, niin Pirkko heitti sitten tämän kukkakimpun yleisön joukkoon ja minä onnistuin nappaamaan. Ei tarvinnut muuta kuin käsi ojentaa ylös ja siihen käteen se tuli. Ja mullakin on ollut tämmöinen vuosisadan rakkaustarina, mutta tosin siitä on jo 16 vuotta aikaa ja mies on kotona tekemässä illallista, mutta tämä sopii muutenkin erinomaisen hyvin tähän syystä, että mä juuri jäin ennenaikaiselle eläkkeelle vapaaehtoisesti. Ja ne kukat, mitä mä töistä sain, niin heitin eilen juuri pois kuihtuneet kukat, niin nyt mä sain nämä uudestaan sinne vaasiin. Ja sitten tämä oli vielä meidän työpäivän järjestämä, Ihmis Valkeakoski Oy järjestämä, tämän osallistuminen tänne, että heiltä sain liput. Eli siinä mielessä tämä sopii hyvin, että tämä jatkuu. Tämä on tämmöinen jatkumo, että minä vaan muutan ne kukat, painan siihen maalijatkoon. Onneksi olkoon. Kiitos.